No se on Teuvo taas tässä terve ja niin kuin äsken näitte, niin nyt on vähän tehty toimeksiantoja, tai siis itse asiassa vasta yksi. Kaksi piti tehdä, mutta yhden tein tällä meidän ruiskuraktorilla. Tää on kyllä, tästä on tullut jotenkin Teuvon niinku ihan lempilapsi tästä traktorista. Se näytti niin kamalalta, mutta ai että se on hyvä vetää. Etenkin on ruiskutuskeikat, niin on mahdottoman hyvä laite. Ja on muuten melko paskainen. Pitäisi olla painepesuri Teuvolla, mutta ei Teuvolla ole sellaista vieläkään. Tietää. Ja tossa on nyt se hemmetin covergrappi, mikä Vetsra on kylvetty tänne peltoon. Ja nyt pitäisi lähteä tekemään niittokeikkaa. Ja sitten pitäisi ruiskuttaa vielä tuolta yhdeltä, pitäisi muuten jyrätäkin. Meillä ei ole jyrä. Pitäisi tänne pitäisi laittaa typpeä ja sitten pitäisi tonne, tonne yhteen peltoon pitäisi siihen rypsipeltoon typpeä ja siellä on rikkaruohojakin. Ja sitten hei, tuolta tuli 22 paalia, olkipaalia. Ne pitäisi kerätä pois, päästä sitten kyntämään tuo pelto. Tai minä en ole edes katsonut, että pitääkö se kyntää. Mutta, mutta käydään ruiskuttamassa nuo rikkaruohot pois tuolta yhdeltä pellolta. Ja sit me voitais meillä on tässä nyt taas hirveä paljon töitä, että pitäis pöyhiä ne heinät ja paalata. Meillä ei ole vaan sitä pöyhintä vielä. Tosin meillä on nyt sen verran rahaa, että me voitais vaikka ostaa se. Tänne on tullut jotain myyntiä. Täällä on vielä tää Valtra. Se ei halua lähteä kaupasta ollenkaan pois. Tää on tullut suorakylvökone 3 metriä. Se olisi kyllä kova. 140 heppaa. Paljon jos Teuvo saisi sitä Kvarnelandista vaihossa. Missä se on? Siinä 28 tonnia ainakin. Se olisi kyllä tienaus. Se olisi samanlevyinen kuin tuo, mutta se olisi suora kylvö. Pitääkin hitto. Se voisi ollakin kylvökoneen vaihto. Unia Phoenix. Phoenix nousee kuin Phoenix-lintu tuhkasta. Se on vähän kuin Teuvo. Tää on vähän niinku Teuvo näistä konkursseista tai taloudellisesta ahdingosta. Se aina nousee ja sitten se taas kussee koko homman. No en tiedä vielä, minkäs verran tuo vaatii tehoja tuo meidän Kvarnelantti. Toi oli 140, 130. No se on aika lailla siinä ja tuossa. Siihen on jäänyt joku töpö tuohon nurkkaan. No se ei haittaa. Sitten me pystyttäis muuten, eipäs pystytäkään. Meidän ei tarvis äestää yhtä peltoa. Tarviiko se muuten kyntää? Käydääs vilkaisemassa. Eli tää pelto täällä, tarviiko tätä kyntää? Rikkakasvit pieni. Ei se ainakaan sano. Niin me nopeutettais kyllä tätä meidän prosessia aika pitkälti. Siihen tulee varmaankin ruista laitetaan tuohon peltoon. Mutta ruiskutetaan nää ensin ja sitten laitetaan toi jossain vaiheessa tuo yksi laite sitten rikkaruohot pois Teuvon pelloilta.
Sitten lyödään sinne vähän lantaa päälle, koska sitä meillä on. Meidän pitää muuten käydä ostamassa kaupasta kauha. Ja sitten me voidaan lannottaa nää. Meillä on hemmetisti paskaa tuolla. Tai siis lantaa. Ei saa sanoa paskaa, kun sehän on vähän niinku kirosana, vaikkei se kuitenkaan oo. Onpas siihen tullut paljon rikkaruohoja tuohon tien viereen. Miten siihen noin paljon on tullut? Herran jumala. Taas tuolta ihan reunasta saakka, niin saadaan kaikki sitten pois. Tuohon alfapeltoon ei tainnut tullakaan rikkaruohoja yhtään, mutta me ei ymmärrä, miten tähän tuli näin paljon. Ei normaalisti näin paljon ole rikkaruohoa. On tää kyllä niin... Tää on... Miten voikin mieli muuttua niin pahasti tuota traktorista? Ajattelin, että tää on ihan paska, kun ei tässä ole taas tuli se. Tää, kun ei oo moottoriakaan. Nyt tää on minun ihan suosikki. Tää on semmonen traktori, mistä minä luovun varmaan ikinä. Tää on jotenkin tosi tämmönen monitoiminen laite loppupeleissä. Niin kun pystyy tekemään kaikkea. Sitten tässä on tämmöiset hyvät ruiskut vielä ja kaiken maailman pensselit ja vehkeet, niin osu ja uppos. Tuohon jäi semmonen. Ei tää tästä vielä yhden kerran, ettei vaan tuu yhtään rikkaruohoa jää elo. Ei varmaan enää yhtään tuu. Ja tää on hyvä, kun tässä on tää See and Spray toiminto, että se niinku näkee noin rikkaruohot ja sit se ruikkii siihen niinku oikealle kohdalle. Se toimii silleen, että tää traktori skannaa sen niinku ton pellon ja sitten se lähettää tiedon, että missä kohtaa GPS näkee, että siellä on rikkaruohoja tai satoanturit sun muut ja sitten sitä mukaan sitten se näkee, että tuohon on pitää laittaa ainetta. Mut nyt me tehdään semmonen homma, että me mennään tonne kaupalle. Me vaihdetaan se helkutin kylvökone. Ja käydään ostamassa se pöyhin ja kauha ja sit me jatketaan näitä meidän hommia. Ja sit pistetään jossain vaiheessa niittokone menemään tonne. Tätä me nyt vähän aikaa käytetään. Pistetään tää lepäämään tää traktori. Ei se sieltä, se ei mahu. No. Jätetään siihen. Siinä se joutaa olemaan. Teuvokin meni pusikko. Mutta joo. Otetaan tää tästä irti. Jätetään kylvökone siihen ja tuo etupaino, sitä me ei voi ja laitetaan tähän sitten nuo niittokoneet. Tää saa lähteä sitten niittohommiin jossain vaiheessa. Ja sitten tää
niittämään sitä yhden naapurin peltoa. Ja sitten me haetaan sillä pienellä rutkuttimella, niin haetaan noin. Otetaan tuo kylvökone tuosta mukaan ja isketään haetaan se pöyhiin ja se ottaa siinä, mutta nähdään kohta sitten kun aletaan varmaan pöyhitään ensin sitä lannoitetta, en tiedä mitä tehdään vielä, kahtotaan. No niin, nyt ollaan kaupalle päin tulossa ja kylvökone on persissä, tai siis mukana, ja myydään tää pois, katsotaan paljon saadaan ja sit ostetaan se teuvomainen Phoenix-lintu ostetaan. Tässä on muistiin tää myyntitrikkeri taisi olla tässä. Puotetaan laitteet siihen ja ajetaan tätä meidän rutkutita vähän pidemmälle. Ei vahingossa myydä sitä. Nyt ei ollut vissi ihan kohillaan. Olisiko tuossa? No niin, siitä löytyy. Maalataan. Korjataan. Myydään 32 000. Nyt meillä on 46 000 rahaa. Ja ostetaan tää Phoenixi. Suorakylvö 3 metriä. Oliks tää suorakylvö? Oli. Osta. Mie en muista, että onko mie käyttänyt. Miten kun minusta tuntuu, että Teuvolla oli tuo kylvökone silloin tuolla Jokihaarassa aluksi. En muista, en oo ihan varma. Noin. Peruutetaan vähän. Ostetaanpa siihen samalla muutama säkki siemeniä nyt, kun myö minkä verran myö netottiin sitten tässä. Katsotaan rahatilastot. 32 ja 21. Se on 11 tonnia pyöreästi voitettiin. Joo, ostetaan siihen vähän siemeniä. Meillä ei niitä ollut ihan kauheasti siellä tilalla. Pari säkkiä varmaan riittää. Ei kyllä tarvita kuin no ostetaan 2. Sitten meidän pistää ostaa se kauha tähän rutkuttimen etukuormaan työkalut. Pitäisikö ostaa tuommoinen? Tuollahan pystyisi nostaa. Pystyykö tällä lantaa nostamaan? Pystyy. Tuo voisi olla. Tuollaista ei ole ikinä käytetty. Noin. Otetaan ensin tää tuohon. Nythän tästä tulee sellainen kuorma, mitä ei varmaan saisi tehdä. Se on näppärän näköinen laite siihen. Strautman. Sitten me tarvitaan se pöyhin. Ilman pöyhintä ei tule heinää. Pöyhimet. 6,8 metriä. 8000. Tää on aina tällaista. Olisiko tuo? Se on pienempi.
Otetaan tää. Tää on ihan hyvän näköinen laite. Hydraulinen, mekaaninen. Varoitusmerkit. Ei Teuvo tarvi varoitusmerkkejä, kun Teuvo osaa ajaa näillä Ground Wheel Mounted. Ei tarvi. Osta. Nyt Teuvolla ei oo enää paitsi, että eihän se tähän. Eihän se tähän nyt käykään. Eihän meillä oo tässä etu eipä tietenkään. Haetaan joskus tuo kylvökone sitten jollain toisella traktorilla. Tää nyt meni vähän persistä, mutta no ainakin on uusi kylvökone hommattu. Mut joo, mennään pöyhimään se pelto ja sit jossain vaiheessa lannotetaan sit se rypsipelto. Ja sitten oliko joku se vetsräipelto, siihenkin piti laittaa lantaa. Katsotaan riittääkö meillä lanta niihin peltoihin, sitähän en tiedä. Nyt on jotenkin komian näköinen toi kauhatsydemi tossa. Sillä pitäisi pystyä tekemään sitten kaiken näköistä hommaa. Hydraulikka toimii. Se on tärkeää katsoa, että se varmasti toimii, että ei tarvitse sitten lähteä palauttamaan. $11,000 enää rahaa. Tosin noista 2 keikasta, mitä tuolla niinku näkyy, se on niitto. Se on se rekkipoika lähti niittämään ja siitä tulee joku sen markan rahulia ja sitten suihkutuksesta tulee toinen rahulia, niin me luulen, että me ollaan jossain 40 sitten. Käydään pöyhimässä tuo pelto tuolta ja sitten lähdetään sinne lannotushommiin. Näyttää kyllä tämän traktorin rinnalla hemmetin isolta tuo pöyhinkin. Tässä on tää meidän heinäpelto. Sitten se pitää karhottaa vielä ja sitten sen jälkeen päästään paalaamaan heinäpaaleja. En tiedä monta tästä tulee. Ei välttämättä kauhia montaa, mutta tulee mitä tulee. Eihän niitä rehupaalejakaan ollut kuin 11, niin jos tästä nyt sitten vaikka 5-6 paalia tulisi, niin se olisi aika hyvä määrä. En uskalla sanoa juuta eikä jaata. Ruohoa me tarvitaan ehkä enemmän. Ja mietin, että pitäisikö me tuosta 6-8 tehdä jotain. Laittaa siihen jotain ruohoa tai sitten alfaa lisää tai jotain muuta, mutta meillä on käytännössä 3 peltoa. Toisaalta niin ehkä me ekan vuosi pärjättäisiin näillä 3
niin sanotulla ruohopellolla, eli nämä 2 peltoa ja sitten tuosta se alfa, mikä kylvettiin, niin siitä alfasta heinää ja näistä niin kuin spekuloitiin, niin näistä noita rehua helvetin villisiä. Menkää tiehenne täältä Teuvon pellolta. Nyt minä syön teidät kohta. No niin, nyt ollaan syyskuun puolessa välillä, tai siis niinku kello on siinä 16 pintaa. Ja tosiaan nyt saatiin heinät saatiin pöyhittyä ja karhotettua. Ne on valmiina siellä, että käydään paalaamassa vaan. Ja äsken niin toi renki sai niitettyä ton yhden toimeksiantopellon. Tässä siitä käydään nappaamassa rahat pois, mutta ruiskutetaan nyt ensin tää ja napataan sitten samalla kertaa ne rahat. Tässä on tällainen mukavan kokoinen. Otetaan tuohon noi linjat tuohon. Päässään sitten helpommin, ei tarvi niin hirveästi ohjailla. Ja pitäis saada jostain paalikärrykin, että saatais sitten noin paalit tuolta pellolta pois. Ja päästäis jossain vaiheessa, en tiedä päästäänkö vielä tänään illalla tekemään eläimille vähän rehua, mutta viimeistään huomenna aamulla sitten katsotaan pärjääks ne nyt työn yli noilla ruokilla, mitä niillä on. No ja kaikki muut varmaan pärjää, paitsi sitten ne isot lehmät voi olla niillä vähän vähissä. Ja olkia meidän pitää tosiaan laittaa sinne navettoihin ja niitä on nyt jokunen paali siellä pellolla, mutta tää tosiaan joku paalikärry hommata meille. Et eihän tästä ei viiti tuolla sillä pikkuraktorilla ajalla paali kerrallaan tuonne tilalle, vaan pitää joku kärryn repale pitää Teuvon vuokrata tai ei vuokrata kun ostaa. Tiedät, oisko siellä mitään sopivaa. Siellä oli semmonen samantyylinen kuin oli Teuvolla tuolla Skotlannissakin. Kuljetus. Tämmönen oli. Onks meillä mitään muita täällä sitten? Lavaperävaunuja. No ei hirveesti oo. Se olisi kyllä, se ei oo kallis. 5 tonnia. Ja minä en oikein tykkää näistä dollikärryistä. Ne on jotenkin, ei oo yhtään semmosia. Mut onneksi nää on kyllä hyviä tässä nää ruiskutustoimeksiannot, että täällä Saksassa ei ilmeisesti ole päteviä luvallisia ruiskuttajia. Teuvolla on luvat, tai siis Teuvolla on paperilla luvat, mutta ei Teuvolla. No en sano mitään. On luvat, ruiskutusluvat, kun eihän näitä kaikki saa tehdä. Tää pitää kurssit käydä ja paperit olla ja muuta sellaista. Mutta sanotaan näin, että Teuvolla on paperit. Paperit on kunnossa. No piti käydä, mutta jossain vaiheessa piti käydä tankkaamassakin tää traktori, kun rupesi ton dieseli loppumaan. Liian kaukana peltoretin seuraavasta osasta. Ja, no, eihän siinä sitten mitään. Mitäköhän se tarkoitti?
Vedetään sitten vapaalla kädellä tää. Ehkä siinä oli linja jotenkin päällekkäin ton toisen pellon kanssa. En tiedä, välillähän noissakin saattaa olla ongelmia. Tässä ollaan vaan paljon vanhemmat traktorit, missä ei ole mitään GPS eikä mitään muita. Mutta tää on tämmönen high-tech. Hitekki. Ei tässäkään kyllä mitään kepsejä oo. Mitäs se nyt herjaa? Näytän linjat. On kyllä hirveän paljon. Miksi se sitten löyti se? Ei ymmärrä. Ei ymmärrä. Eka rundi veetty ja melkein 40% on saatu pellosta ruiskutettua. Mites päin se noin linjat ylös alas päästään vetämään sitten. Ei lähde nyt kaasua paina pohjaan. Tää on kyllä riittosa-aine tää kasvimyrkky, kun tää tulee tällaisena niinku siien-spreinä. Hyvä laitteisto kyllä. Eikä on sillä sopivan leveäkin, ettei ole liian iso tai liian pieni. Niin sitten se on vähän. Tää on oikeastaan just passelin kokoinen. Kuitenkin tässä on suhteellisen leveätä, mutta ei mikään semmonen mammuttimainen, että mahtuu myös pienemmät pellotkin ruikkimaan. Mitäs muuten sitä lantaakin levittää niille muutamalle pellolle? Pari-kolme kertaa kun vetää, niin sitten on koko pelto läjässä. Menisikö 3 kerralla tuo loppu? Kyllä taitaa mennä. Mut joo, saa nähdä sit miten tuo ruoka riittää noilla meidän lehmillä. Voitais tossa katsoakin, kun mennään ylöspäin, niin voitais vilkasta mikä niitten tilanne on niitten elukoitten. Noin. Ei oo täällä on tullut joku vaitiraktori on tullut, mut ei Teuvo tollasta haluu. Elukat. Näillä on 5000 litraa, mutta niillä on kyllä niittyä, niin syökö sitä sitten. Niitystäkin tulee 80%. No. Sitten näille ei sitten taas olekaan ruokaa. 1700 litraa säilörehua. Olkeen ne tarvis lisää. Noille ei ole olkea ollenkaan.
Niillehän pitää 18 000 litraa lantaa ja 14 500 litraa lietettä. Noilla on 13 000 litraa lantaa ja lietettä vaan ton verran. Ja noilla on lietettä. Täällä on lietettä yllättävän paljon. Eiku siis lantaakin. Lantaa on 23 000 ja 40 000. Ja minä äsken mätin yhden kärryllisen valmiiksi tuonne. Siellä on ollut yli 50 000 litraa lantaa. Ei taida mennä ihan vielä tarvii pari metoa. Mut minä jatkan tätä ruiskuttelemista ja nähdään myös sitten ehkä tuossa lannotushommissa. Jos pistetään ainakin tonne ruohopellolle, niin vähän lantaa voitais viedä. Se on vasta niitetty ja sun muuta, niin sinne voi laittaa vähän saata sit siitä parempi sato. Mut joo, nähdään kohta. No niin, nyt ollaan illassa ja vesisadetta rupes pukkaamaan ja huomasin tossa, että eihän meidän elukoilla oo olkea juuri ollenkaan, niin minä päätin, että minä tuon muutaman kuivan olkipaalin tänne nää ei muuten ota tätä täältä. Tästä otti toisesta navetasta. Pitääköhän nää tunkea ihan tuonne niin sanotusti kabinetin puolelle. Elikkä tuosta ovesta. Kokeillaanpas. Ei ota siitäkään. No mistä helkutista se sitten ottaa se paali? Pitääkö ne laittaa tohon apekärryyn ja sit sitä kautta? Ei. No joo, kumpa. Toi toinen navetta otti tosta keskeltä. Kokeillaan vielä täältä toisesta päästä, jos tiputtaa tuon paalin tohon. Oho. Eihän se mene sinne sisään. No ei se ota. Laitetaan tohon apekärryyn ja tiputetaan se sit siihen siitä jotenkin. Tässä se riitti, kun se tuotti tuohon ruokapuolelle. Sehän otti sen siitä, Teuvo alkaa väsyttämäänkin. On ollut pitkä päivä ja vielä pitäisi lannottaa nuo ruohopellot etenkin, ennen kuin mennään sitten nukkumaan. Meinasin lantaa käydä sinne lyömässä. Minä vähän tonne muutamaa peltoa löin jo tonne. Pitäisikö minun laittaa siihen toinen paali kyytiin? Jos löydetään triggeri, niin saatais sit noillekin olkee.
Noin. Ajetaan tänne ja toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Löytyykö mistään triggeriä? Sieltä löytyy olokea sisään. Vilkastaanpa miltä se näyttää täällä. Siellä on nyt 6300 litraa. En tiedä ottaisiko tuosta kestettä, jos löisi siihen kokonaisella paalilla, niin mitä se sanois, mut pistetään tää apekkari nyt tähän. Sitten me voitais jättää paalipiikit tähän. Kyllä rupes satamaan niin maan perusteellisesti, että en tiedä mitä tässä. Siellä on rehupaalit on tuleutumassa ja sit siellä on heinät muuten kävin paalamassa. Me unohdin mainita se tossa äsken, että ennen kuin rupes vesisade tuli, niin kävin heinät paalaamassa. Siellä on 5 paalia heinää. Ja meidän pitää aika pitkälti muuten nyt tehdä sellainen päätös, että me tarvitaan varmaan niinku, pitää katsoa, että tarvitaanko me nyt enemmän ruohopeltoja. Meillä tuppaa vähän se varmaan tuo ruokapolitiikka loppumaan näiltä meidän lehmiltä. Ja sit melkein kippasin nurin koko paska. Mut niin, pitää katsoa, että kuinka paljon sieltä sit tulee sitä alfa-rehua sieltä, alfaa sieltä. Miksi tää jää tälleen kiinni tähän? Ei oikein taho ottaa lantaa kaikkea tuosta. Valoa pitää olla. Muuten tästä hommasta ei tule yhtään mitään. Ei tästä kyllä varmaan tule yhtään mitään muutenkaan. Räpätäpä tuosta teille vaikka kuvapoikainen. Jotenkin. Mut mä veikkaan, että tää jakso rupee olemaan tässä aika pitkälti, että lähdetään nukkumaan ja huomenna sitten katsotaan, jos jatketaan harjoituksia täältä jonkun sorti. Mut muista tilata kanavaa ja
kerrohan ihmeessä, että minkälaista kontenttia nyt, tai mitä oikeastaan tuo haluaisitte täällä Teuon näkevän tekevän. Mut jotahan täällä pitää tehdä. Toi on nyt kun ajatellaan, että meillä on kuitenkin, meillä on täällä niinku 3 peltoa, 4 peltoa, 5, 6, 7. Nyt meillä on niinku 3 käytännössä meillä on ruoholla. Eli sit meillä on 1, 2, 3, 4. 4 peltoa, mihin meidän pitäisi sitten tavaraa saada. Tuohon me varmaan laitetaan semmonen, mistä me saadaan olkea. Ja silloinhan meidän pitäisi varmaan ensi kuussa kylvää viimeistään niinku vehnää luultavasti. Sitten turraa me tarvitaan, mutta sitä me pystytään kylvämään vasta keväällä. Ja sitten rypsi meillä kasvaa jo siellä, muistaakseen. Ja sitten joo. Jos tää onkin mielenkiintoinen. Jos no katsotaan sitä sitten huomenna, mutta tänään ei kuitenkaan. En tiedä, että läheks mie nyt mitään niinku lannoittelemaan sen kummemmin. Ja kyllä ne ruohopellot pitäisi käydä lannoittamassa. Voi olla, että mie käyn ne ehkä varmaan kuitenkin lannoittaa tällä paskalla. Ja katsotaan sit mitä huomenna keksitään. Niin joo. Nähdään myö huomenna ja tulkaa nykäsemään Teua hihasta, jos näette tuolla kylillä. Etenkin jos näette sen tekevän jotain hölmöyksiä siellä, niin siitä pitää tulla heti sanomaan, että lopettaa nyt kaiken maailman hölmöinyt ja ruppee nyt elämään niin kuin mies ja hoitamaan sitä lainoja pois ja sen semmoista, mutta ei Teuvo vankilaan ole joutumassa kuitenkaan, vaikka onhan tässä Jallun kanssa myös linnassakin käyty, mutta se oli vähän erilainen keikka. Mut joo, minä jatkan tätä lastaamista ja lähden lannoittamaan ne ruohopeltot. Nähdään myös sitten seuraavassa jaksossa ja lokakuussa, niin ei muuta kuin se on morjentes!